KPV lähtee hyökkäämään vastaan vauhdissa. Ricardo Cardoso, Cardoso laukoo! Pallo pääsee syöttämään sinne maalille ja tulee loistava paikka Guelle ja Gue pistää Maceranjovski hyvinkin usein huuteli pyyhkeitä ja muita vastaavia, eli keli on kyllä haastava. Sieltä tulee keskitys, on loistava keskitys ja Viinos tekee otto. Ja Gue. Ja hyvä haku siihen länsipäälle, pääsee alueelta. Sitten KPVn vastahyökkäys ja hyvä pallo pystyyn. Sinne porahaltaa perään Ricardo Cardoso ennen päätyrajaa. Cardoso. Palloa maalin edustalle. Nyt on paikka laukoa. Päästäänkö nyt sitten Gue vetämään? Pääsee vetämään ja loistava torjunta tulee, mutta uutta tulee. Kovacin hieman raffimpi kosketus. Se tekee sen, että on tengon läpi ja puolustus hoitaa osittain ja nyt haetaan sitten. Karolla vaikeuksia pelin avaamisen kanssa. Unholm, Remesaho siirtää Sotelolle. Maailmalla lukee hänellä semmonenkin nimi kuin Piu Piu lukee ja sitten on David Oliveira da Silva ja Piu Piu oli niin. Viihyttävää peliä tänään, kun tässä näkyy tässä KPVn peli-ilosta. Voi puhua kyllä peli-ilosta tästä varmasti. Jälleen taistellaan se pallo, tuossa Gue pistää maailman laadukkain kulma. Tulee siihen mihin tulee ja siihen sitten vierasjoukkueen katko. Rasmus Häkkinen laidalla. Hyvä. Tällä kaudella katsonut, niin ne on ollut semmoisia aika viihdyttäviä pelejä kaikki. Ja näin, sillä Gue taistelee, hienosti taistelee ja pitää edelleen.